Tervetuloa! Tarkastellaan nyt ISO-ICEin innovatiivisten näkötaulujen lukuisia etuja. Näkötaulut ISO-ICEilta on kehitetty täysin ISO 856-ohjeiden mukaisesti, joka on kansainvälinen kultainen standardi. Älä tyydy vain CE-hyväksyntään, se on valitettavasti vain muodollisuus. Valitse täydellisesti ISO 856 vaatimuksia vastaavat näkötaulut. ISO-ICE on itsenäisesti kehittänyt, laajasti testannut ja säätänyt useita optotyyppejä, kuvioita ja symboleita, erityisesti lasten näkötestejä varten, koska olemme havainneet vakavia ongelmia monissa nykyään käytetyissä optotyypeissä, erityisesti lasten tauluissa. Lisäksi ISO-ICE on tuottanut tauluja aikuisille ETDRS-standardin mukaisesti, Tuimiva E-tauluja, Landolt C-tauluja ja muita. Tarjoamme siis ainutlaatuisen valikoiman optotyyppejä näkötauluillamme. ISO-ICE tarjoaa tauluja sekä yksittäisinä että yhdistelmätauluina, joissa on 2 optotyyppisarjaa taulun etupuolella. Valitsemalla yhdistelmätaulun ei enää tarvitse käyttää 2 taulua tai vaihtaa taulun etupuolta vaihtaessa lasten ja aikuisten näkötestejä. Tämä säästää aikaa ja on erittäin käytännöllistä. Kaikki taulutyypit on painotettu Landolt C-vertailutaulun mukaisesti ISO 856 standardin mukaan, ja sen jälkeen optotyypin kokoa on säädetty silmätestitulosten johdonmukaisuuden varmistamiseksi, riippumatta siitä, mitä näkötauluja ja tarjoamiamme optotyyppejä käytät. Annamme sinulle vapauden valitsemaan potilaittesi tarpeisiin sopivan taulun ilman, että testitulokset kärsivät. Lisäksi, että ISO-I tarjoaa näkötauluja 3, 4 ja 6 metrin etäisyyksille, tarjoamme myös räätälöityjä näkötauluja tilauksesta. Hanki näkötaulu, joka sopii vastaanottosi tilaan ja parhaan mahdollisen sijainnin näkötestille, välttäen muunnosvirheiden riskin. ISO-ICE näkötaulussa on 4 mittausjärjestelmää saatavilla taulussa. Logaritmisten yksiköiden lisäksi löydät 666 murtoluvun, desimaalimittauksen ja VAR-pisteet, jotka ovat intuitiivisempi tapa esittää logaritmista asteikkoa. VAR-pistejärjestelmää käytetään edelleen pääasiassa Pohjois-Amerikassa. 4 järjestelmän valitseminen helpottaa siirtymistä uusiin mittausmenetelmiin ja mahdollistaa näkötestitulosten vertailun tuttuihin mittauksiin. Näkötaulut ilman taustavalaistusta ovat alttiita testausympäristön valaistusolosuhteille. Oikealla valaistuksella on merkittävä ja usein unohdettu rooli tarkkojen ja vertailukelpoisten näkötestitulosten saavuttamisessa. ISO-ICE tarjoaa näkötaulupaneeleja, joissa on LED-valot jaettu koko pinnalle useiden pienten prismojen avulla. Mukana tulevalla kaukosäätimellä voit säätää kirkkautta ja värilämpötilaa, jotta esimerkiksi sisään tulevan auringonvalon vaikutukset voidaan neutraloida. Tavallinen suorakulmainen näkötaulu ei aina ole paras ratkaisu. ISO-ICE tarjoaa näkötaulupaneeleja mitoissa, jotka huomioivat tilan rajoitukset ja oikean katselukulman sekä lapsille että aikuisille. Tämä tehdään vaarantamatta ISO 85-6 standardia ja näkötaulun käänteisen pyramidirakenteen vaatimusta. Riippumatta koosta ja muodosta, kaikki taulumme on kalibroitu samojen sääntöjen mukaisesti. Et siis vaaranna näkötestin laatua valitsemalla tarkasti sellaisen näkötaulun, joka takaa sinulle parhaan mahdollisen näkötestiympäristön. Näkötaulut ISO-ICE koostuvat 2 elementistä, edistyneestä valopaneelista 4 koossa ja 1 tai useammasta vaihdettavasta etulevystä, joissa on haluamasi optotyypit, ulkoasu ja etäisyyskonfiguraatio. Muista tilata sekä LED-valopaneeli että etulevyt. Mahdollisuutesi saada juuri sellainen näkötaulu, joka vastaa tarpeitasi, eivät ole koskaan olleet suuremmat. Onko sulla erityisiä toiveita testietäisyydestä ja optotyypeistä, jotka haluat taululle? Me toimitamme. Ehkä taulun kehys tulisi olla tietyssä värissä tai puun näköinen, joka vastaa klinikkasi profiilia. Meillä on ilo ilmoittaa, että voit vain tilata erikoistuotteen ja saada sen toimitettuna viikossa.
Meillä ISO ICE on ilo esitellä valikoima näkötauluja, jotka täyttävät kansainväliset ja kansalliset ohjeet kaikilta osin, samalla kun tarjoamme ratkaisuja kaikkiin ongelmiin, virhelähteisiin ja rajoituksiin, joita olemme kohdanneet yli 100 vuoden ajan. Tule ja löydä uusi näkötaulusi. Ja löydä oppaita, jotka antavat sinulle helpon ja ymmärrettävän siirtymän logaritmisten taulujen ja tarkkojen näkötestien maailmaan. Odotamme innolla vierailuasi.